Hyvää iltapäivää. Tosiaan nyt kerrotaan näistä lähinnä 2017 syntyneistä lapsista ja heidän rokotuskattavuudestaan. Ja itse asiassa hirveän paljon mitään muutosta vuoden 2016 syntyneisiin ei ole tapahtunut, eli erittäin hyvä kattavuus edelleen on Suomessa valtaosassa rokotuksista. Tässä on tämmöinen pieni kooste. En näitä nyt sen tarkemmin, koska nämä tulee tuossa seuraavissa slaideissa, mutta tässä on kokooma vähän tästä, mitä kaikissa rokotuksissa on kattavuudessa. Mutta viitosrokotussarja, niin aloitetaan lähes kaikille lapsille. Sehän siis suojaa kurkkumädältä, jäykkäkouristukselta, hinkuyskältä, poliolta ja hiptaudeilta. Ja tämähän on meidän vanhin rokotus, että kaikkia muita paitsi hiptauteja vastaan on rokotettu jo 70 vuotta. Ja se onkin varmaan sitten yksi syy, minkä takia tämä ajatellaan olevan kyllä se ihan perusrokotus. Tässä on kuitenkin eroja näissä rokotussarjan toteutumisessa, eli kolmen annoksen sarjan saaneiden lasten osuus on matala verrattuna tähän, että tämä aloitetaan käytännössä kaikille. Ja tähän nyt ei pitäisi olla mitään ainakaan lääketieteellistä syytä tai muuta, että sitä me vähän täällä ihmetellään ja ollaan kyselty teiltäkin sieltä kunnissa, että mistä tämä johtuisi. Ja tässä se nyt näkyy sitten, että 98% vähän reilulle aloitettiin tämä sarja, mutta sitten annos annokselta se sitten vähän laskee. Ja tämä kolmannen annoksen 91% kattavuus on sitten jo aika paljon matalampi. Ja tähän me ei valitettavasti olla mitään selitystä sitten saatu, että mikä tässä on, että onko kirjaamisessa vai missä vai onko todellista, koska teiltä tulleen viestin mukaan yleensä niin on sanottu, että jos aloitetaan sarja, niin tämä sarja kyllä viedään loppuun asti. Mutta hyvin vihreältä näyttää tämä kartta, kattavuuskartta tämän rokotuksen osalta. Valitettavasti puutteita tällä hetkellä on ja sanon jo tässä vaiheessa, että me tulemme sitten tähän 2017 syntyneiden kattavuuksiin niin päivittämään sitten näitä alueita, jotka ovat harmaana heti kun me niitä tietoja saadaan. No, myös MPR-rokotuskattavuus on pysynyt hyvänä ja muistutuksena tässä oikeastaan se, että minkä takia rokotetaan, koska se sitten ehkä ihmisiltä on unohtunut, että tosiaan näillä ehkäistään monia vaikeita jälkitauteja ja myöskin vakavia taudinkuvia. Ykkösannoksen MPR-rokotuskattavuus 2017 syntyneillä on pysynyt suunnilleen samana kuin viime vuonna. Oli pikkasen korkeampi viime vuonna, mutta tosin tämäkin varmasti täydentyy sitten kun saadaan lisää tietoja ja sitten jotkut aloittavat sitten myöhemmin myöskin tämän rokotussarjan, vaikka pitäisi noudattaa kansallista ohjelmaa. Mutta hyvä uutinen on tosiaan se, että 3/5 kunnasta rokotetaan yli tämän rajan, mitä me halutaan, että varsinkin tähän tuhkarokon herkän tarttumisen takia niin tarvitaan se ainakin 95% rokotuskattavuus, niin se toteutuu tosiaan valtaosassa kunnista. Se on todella hyvä. Ja meillä tietoja tässä, niin kuin tässä harmaalla näkyy tässäkin kartassa, niin tietoja puuttuu noin 1/5 kuntia. Eli sieltäkin sitten, kun lisää tietoja saadaan, niin tilanne voi parantua. Ja muutkin kunnat, jotka tässä ovat vähemmän kattavasti rokottaneet, niin todella harvat kunnat on alle 90% kattavuudessa, että aika paljon on siinä vielä sitten ihan siinä 95 lähimaastossa. No, kakkosrokotteen kattavuus voisi olla parempi, että siinäkin kuitenkin haluttaisiin se 95% kattavuus, jotta tosiaan laumasuoja olisi mahdollisimman tehokas. Että tässä nyt koko ajan jäädään vähän jälkeen, mutta siinäkin on tapahtunut parannusta kyllä monilla alueilla. Ja tämä on nyt 2010-2012 syntyneillä. Ja kartassa on 2012 syntyneiden rokotuskattavuus. No, pneumokokkirokotuksissa, niin tässä myöskin nähdään, että rokotukset ehkäisevät tehokkaasti vakavia taudinkuvia. Ja tässä nyt on sitten tapahtuu myöskin tätä
laskua näiden annosten välillä. Eli hyvin aloitetaan rokotussarja, mutta sitten jostain syystä rokotuskattavuus tippuu annos annokselta. Ja toi kolmannen rokotusannoksen kattavuus alkaa olemaan jo vähän turhankin alhainen. Rota virusrokotehan on antanut myöskin suojaa muitakin suolistoinfektioita vastaan, eli niiden osuus on kuitenkin myöskin vähentynyt, eli tämä pitäisi muistaa myöskin siinä, kun rotavirusrokote on sellainen rokote, missä näkyy aika paljon alueellisia eroja. Niin kuin tässä kartassa nyt näkyy, että punaisella on aika paljon alueita, ja punainen, ihan tuo tummemman punainen, on kuitenkin alle 85% kattavuus, kun valtakunnallisesti päästään jo 92,5 rotavirusrokotteen ensimmäisessä annoksessa. Tässä rotassa on ihan sama juttu kuin noissa muissakin, joissa on useampi annos sarjassa, niin annos annokselta kattavuus vähenee. Joo, tämä on semmoinen mielenkiintoinen ilmiö. Ollaan mietitty kovasti täällä THL, mistä johtuu nämä kolmen annoksen sarjan toteutumisen niin kuin kattavuuden mataluus suhteessa siihen sarjan aloittamiseen. Rotavirusrokotteessa tietysti täytyy kyllä sanoa se, että siinä on hyvin tiukka aikaikkuna antaa se rokotussarja. Kyllä. Ja siinä on aika luonnollista, että osa kolmosannoksista jää sitten antamatta. Jos esimerkiksi lapsella on ollut jotain, että rokotusta ei ole juuri pystytty antaa aikataulussa, niin se saattaa sitten jäädä se kolmosannos kokonaan sieltä pois. Ja mutta niissä muissa rokotteissa niin erityisesti niin toivomme, että kiinnitetään hirveästi huomiota siihen että ne kaikki annokset tulisi kirjattua ja tulisi tilastoitua oikein ja sitten, että me saisimme silloin sitten sen tiedon myös tähän rokotusrekisteriin. Mutta Mia jatkaa tästä vielä. Joo, että me toivotaan, että tämä on tosiaan tilasto ja tämmöinen kirjaamisongelma enemmän kuin, että se on sitä, että niitä annoksia ei anneta. Tosin tässä rotassa voi olla tosiaan, niin kuin Ulpu sanoi, niin kolmannessa annoksessa varsinkin, että se voikin jäädä antamatta sitten. Ja jonkun verran sitä jätetään myös kesken, että jos on tullut vaikka vatsavaivoja sen Kyllä. rokotussarjan aikana. No, nelosrokotteella, niin täällä on myöskin tämä sama ongelma sitten, että tässä mennään jo aika vauhdikkaasti kanssa alaspäin tähän kolmanteen annokseen. Syntymäkohorteittain. Kyllä. Nyt ei olla niin, enää siinä. Tässä siirryttiin itse asiassa syntymävuosi, eli tässä on 2010, 11 ja 12 syntyneet, totta. Mennään niin vauhdilla. Niin, tässä on kanssa mietitty, että mistä tämä nyt johtuu, tämä laskeva trendi tässä, että nelosrokotetta ei sitten annettaisi. Joo, vielä ei ole ehditty tämän tarkemmin katsoa ja meidän täytyy tehdä yhteistyötä tämän rokotusrekisterin. Vastaavien henkilöiden kanssa, tiedonsiirrosta vastaavien henkilöiden kanssa ja sitten ihan kuntien kanssa, terveyskeskusten kanssa. Me toivottaisiin kovasti, että myös siellä niin kuin katsottaisiin, että mistä voisi johtua sekä tuo edellä mainittu sarjan toteutumisen niin kuin kattavuuslaskun ilmiö ja sitten tämä. Kyllä kannattaisi tähän nelosrokotetta niin kuin siellä ihan paikkakunnillakin katsoa, että mistä voisi johtua. Yhtenä syynä me on ajateltu, että voisiko olla siitä, että kyseessä on nelivuotistarkastus, jossa on hirveän monta erilaista toimintoa ja on lääkärin käyntiä ja siinä on neulaterveydenhoitajalla omat toimintonsa ja sitten että tuleeko jotain, että rokotus kirjattaisiin eri tavalla tai sitten, että tietysti täytyy muistaa myös, että tässä iässä nyt toki tietysti saatetaan juuri olla jonkunlaisessa pienessä taudissa silloin, kun olisi tämä terveystarkastus, jos rokotusta siirretään, niin sitten se saattaa jopa jäädä kokonaan antamatta, kun ne neuvolavälit on niin harvat jo sitten tässä iässä, että käydään vain kerran vuodessa rokotuttamassa. Ja tietysti sitten, että joka käynnillähän on hirveän tärkeää, että tarkistetaan, että onko ne todella ne kaikki rokoteannokset annettu joko sarjasta tai sitten just joku ikäluokkarokote. Että... Mutta tässä ollaan mietitty tosiaan, että voiko yhden vuoden tai parin vuoden aikana näin paljon laskea, että käytännöthän ei varmasti tässä ajassa ole kyllä muuttuneet. Ei välttämättä mitään sellaista isoa. Isoa ihmeellistä on tapahtunut ja sitten se, että ehkä myös niin kuin nyt tässä voisi olla jonkinlaisella tiedonsiirron ongelmalla niin kuin merkitystä. Meillähän oli nyt tässä viime aikoina tapahtunut viimeisinä vuosina niin paljon myös siellä potilastietojärjestelmissä erilaisia muutoksia. On vaihdettu erilaiseen potilastietojärjestelmään tai ainakin päivitettyihin versioihin, että mistä tämä johtuu, niin kaikista vihjeistä olemme erittäin kiitollisia.
No mennään sitten tähän vesirokkorokotuskattavuuteen. Se on nyt ensimmäistä kertaa mukana, kun rokotukset aloitettiin tosiaan 2017 syyskuussa. Ja meillä on nyt ensimmäistä kertaa sitten kattavuuskartoissa myöskin tämä vesirokko. Ja no, hyvältä se sinänsä näyttää. Tässä on nyt otettu sitten, tässä on 2017 syntyneiden kattavuus on tuossa kartassa. Ja jos katsotaan vähän tarkemmin näitä neuvola-ikäisten vesirokkorokotuksia, niin kuten tässä meillä lähti tiedot viime viikolla, kun se oli vai sitä edellisellä, niin tosiaan näissä neuvola-ikäisten vesirokkorokotuksessa olisi vielä parantamisen varaa. Eli nyt kun kuitenkin hyvin on rokotusta otettu, niin tautiahan ei kierrä niin paljon, että ei jää lapset saamatta suojaa vesirokkoa vastaan. Koska se olisi todella tärkeää, ettei sitten vanhempana sitä sairasteta. Niin näihin kannattaa kiinnittää huomiota sitten. Että sitten taas jos katsottiin tätä kouluikäisten rokotuksia, niin kouluikäisiä on sitten tässä on tummemmalla palkilla on merkitty, kuinka paljon on rokotettu, ja tuossa vaaleammalla sitten tämä meidän arvio siitä, että mikä osa minkäkin ikäisistä lapsista tarvitsee sen rokotuksen, että ei olisi vielä sairastanut, niin tässä on näissä kouluikäisissä on siis saavutettu suurempi kattavuus kuin mitä me ollaan laskettu, että olisi alttiita rokotteen tarvitsevia lapsia. Joo, kyllä. Mutta tässä oli tosiaan näissä neuvola-ikäisissä, niin tässä ensimmäisessä annoksessa, niin siinä olisi kyllä parantamisen varaa vielä. Mutta hyvin on aloitettu, että 80% kattavuus on nytten tällä kyllä ensimmäisellä syntymäkohorteilla, jota voidaan sitten niin kuin tarkistella. Kyllä. No sitten noin yleensäkin, niin lasten rokottamattomuus on edelleen hyvin harvinaista. Ja meidän tietojemme mukaan, rokotusrekisterin mukaan, niin Suomessa rokotusvastaisuus ei ole lisääntynyt. Ja tässäkin on kuitenkin on eroja rokottamattomien osuudessa. Eli tässä on nyt, tämäkin löytyy tämä kartta tuolta meidän verkkosivuiltamme, niin 3 ikävuoteen asti rokottamattomat, niin heitä on ollut nytten, tästä kun on katsottu 2012 syntyneistä lapsista lähtien, niin on ollut toi noin 1% verran. Eli ei ole yleistä, mutta tosiaan kuten kartasta näkyy, niin alueellisia eroja on kyllä paljon. Ja mehän määritämme tämän rokottamattoman lapsen niin, että lapsi ei ole saanut kansalliseen rokotusohjelmaan kuuluvia näitä perusrokotuksia, nimenomaan sitä rotavirusrokotetta, pneumokokkirokotetta, MPR-rokotetta, viitosrokotetta tai nelosrokotetta lainkaan, niin tähän 3 ikävuoteen mennessä. Ja oliko sulla Mia vielä se toinenkin tässä rokottamattomuuskartta? Eli tämä 8 ikävuoteen mennessä sitten rokottamattomat, koska kuitenkin vaikka rokotusohjelma on suunniteltu niin, että se on hyvin tarkkaan mietitty, missä iässä lapset rokotukset tarvitsevat, niin silti näitä rokotuksia jonkin verran siirretään. Ja sen takia halutaan katsoa sitten myöskin vähän vanhemmalla iällä tuohon kouluikään asti päässeitä, että kuinka paljon siellä on rokottamattomia. Ja kuten näkyy, niin siellä on puolet vähemmän sitten, että näitä rokotuksia kyllä sitten siirretään. Ja otetaan sitten ainakin osa rokotuksista. Ja vielä kerran, oikeastaan me ei ole vielä sanottu sitä ääneen, mutta nyt näissä meidän sekä lasten rokotuskattavuuskartassa että sitten tässä rokottamattomien lasten osuuksia esittelevässä kartassa, niin aivan ensimmäistä kertaa me esitellään nyt kuntataso, kyllä, mikä on lukenut täällä Mian dioissa tuolla ylhäällä noissa Suomi-karttojen yläpuolella. Aikaisemminhan esiteltiin vain terveyskeskustasolle asti. Ja sitten kun näitä karttoja katsoo, niin sitten kannattaa niin kuin aina huomioida, että onko kyseessä sellainen kunta, jossa syntyvyys on tosi pieni. Ja etenkin sitten tässä rokottamattomien kartassa, niin sitten kyllä, varsinaisesti, niin kun, vaikka puhumme tällaisesta, että kuinka moni lapsi on jäänyt sitten rokottamatta, niin näiden lasten osuudethan on todella pieniä, ja pienissä kunnissa niin se saattaa tarkoittaa, että siellä on yksi lapsi jäänyt rokottamatta, tai että me emme ole saaneet sitten ja tietoja. Tosiaan nyt kun tieto tulee kuntatasolla, niin sellaisista kunnista, joissa on liian vähän lapsia syntynyt, niin heidän tietonsa kuitenkin sisältyvät sitten terveyskeskustasolla oleviin tietoihin. Kyllä, ja näistä kunnista itse asiassa esitetään siellä meidän uusissa semmoisissa kuntakohtaisissa tiivistelmissä. Niin mihin tulemme tässä, eli nyt on ihan uutena myöskin kuntakohtaisesti tällaiset, että löytyy verkkosivuilta, tuossa on toi osoite, niin löytyy sen osoitteen alta toi sivu, mikä on tässä vasemmalla.
Ja siellä on tästä rokotuskattavuudesta, voi ottaa esiin tiivistelmän, joka on tuo oikealla oleva kuva, eli kuntakohtaisesti voi hakea sieltä. Otin nyt esimerkiksi tähän neutraalisti Helsingin, eli siellä on sitten siinä tiivistelmässä esitetty Helsingin nämä lasten rokotuskattavuudet, sitten verrattu sitä sairaanhoitopiiriin ja sitten koko maahan. Ja nyt näissä sitten tosiaan, jos kunnassa syntyy liian vähän lapsia, niin sitten siinä kerrotaan se, että siinä on vain se terveyskeskustasoinen tieto siltä paikkakunnalta. Ja jos sitten on kyse semmoisesta kunnasta, jonka terveyskeskus niin kun lasten lukumäärä jäisi alle sen 15, niin silloin sitä ei voida sitten esittää ollenkaan. Se on sairaanhoitopiiritasoinen tieto. Menee tavallaan, niin kuin me olemme laittaneet tällaisen rajan, että jos on alle 15 lasta, niin sitten esimerkiksi siellä meidän kartakuvissa niin näkyy silloin harmaata. Mutta tuolta sivulta löytyy sitten kaikki tämä tieto, eli sieltä pääsee näihin tiivisteisiin, joita voi sitten antaa kuntapäättäjille tai muuten tämän tiivistelmäesityksen, mikä on tuossa oikealla, ja sitten siinä löytyy myöskin karttoihin linkit tuossa alla. Eli sieltä pääsee kyllä sitten joka paikkaan, mihin tarvitsee näitä rokotuskattavuustietoja päästä katsomaan. Kyllä. Tämä oli niin kuin tavallaan meidän semmoinen laskeutumissivu, ja nyt me kerromme tästä vielä tästä, että mistä kohtaa te löydätte näitä kattavuustietoja. Joo, eli täällä on nyt, kun meidän nettisivut on muuttunut, eli infektiotaudit ja rokotukset sivustot ovat yhdistyneet, niin tietoa rokotuksista pääotsikon alta löytyy kansallinen rokotusohjelma, ja sieltä sen alta löytyy rokotuskattavuus, ja vielä sieltä sitten lasten rokotuskattavuus, mistä löytyy sitten näitä linkkejä myöskin näihin eri karttoihin ja myöskin tähän tiivistelmiin. Mutta käykää katsomassa ja otamme mielellämme palautetta myöskin näistä sivuista, koska nämä on nyt kuitenkin kohtalaisen uudet, niin jos on löydettävyydessä ja muuten ongelmia, tai tietysti hyvääkin palautetta saa aina antaa. Ja tosiaan tässä lasten rokotuskattavuussivulla niin on lyhkäinen kooste juuri tästä valtakunnallisesta tilanteesta, eli siitä löytyy näitä samoja kattavuuslukuja, mitä Miian esityksessä tässä äsken käytiin läpi. Sen lisäksi siellä on tietoa vähän esimerkiksi tästä kouluikäisten rokotuskattavuusasiasta. Mehän ilmoitetaan tavallaan niin kuin tietynlaiset tiedot myös heistä. Ja sitten meillä on siellä sitten, kun tätä sivua rullaisi alaspäin, me emme nyt tästä diasta sitä pääse tekemään, niin kun tätä sivua rullaa alaspäin, niin sieltä löytyy sitten tosiaan myös sieltä kautta nämä lasten rokotuskattavuuskartta, sitten tämä rokottamattomien lasten osuus, sellainen interaktiivinen kartta myös, ja sitten sen lisäksi tosiaan tämmöinen niin kuin tähän raportteihin laskeutumissivu, jonka kautta sitten pääsee katsomaan niitä kuntakohtaisia tiivistelmiä. Tästä palautteesta vielä, että minne sitä voi antaa, niin meillähän on siis tämä rokotusrekisterin sähköpostilaatikko, joka löytyy siitä raporttilaskeutumissivustolta, löytyy esimerkiksi yhteystiedot, että mihin voi antaa palautetta niistä kartoista. Ja sitten jokaisen sivun alalaidassa on myöskin palautteenantopaikka, että siitäkin kyllä, pääsee sieltä sitten. Kyllä, ihan sieltä kartankin kautta periaatteessa. Niin kun, ja näiden kaikkien nettisivujen alareunasta pystyy antamaan palautetta. Kyllä, mutta mieluusti näistä kartoista, niin sitten ihan siihen rokotusrekisteriin ihmisille suoraan se sähköposti, niin on kaikkein parasta. Kun me puhuimme äsken, että uutta siellä meillä niin kuin näissä atlaskartastoissa ovat nämä kuntatason tiedot ja niissä tiivistelmissä, että ne on tiivistelmät, eli entiset raportit on muutettu tuommoiseen katsojaystävälliseen muotoon. Ja sitten sen lisäksi, mitä meillä on siellä tehty, on viime syksynä julkaisimme tämmöisen pikkulasten ajantasaiset rokotuskattavuustiedot. Ja se on kartta, josta me erityisesti toivoisimme palautetta. Ja siinä kartastosta, en pysty sitä nyt tässä verkkolähetyksessä valitettavasti demonstroimaan teille, mutta siinä karttaesityksessä niin tavallaan pääsee näkemään oman alueensa tietoja, esimerkiksi lasten rokotusten toteutumista sillä tavalla ja vertaamaan niitä edelliseen vuoteen. Eli voi katsoa vaikka, miltä tilanne näyttää nyt jonkun tietyn rokotteen ja tietyn rokoteannoksen suhteessa siihen, että minkälainen tilanne oli rokotuskattavuudessa vastaavana ajankohtana edellisellä syntymäkohortilla.
Ja se on kartta, josta toivomme olevan semmoista ihan käytännön hyötyä sinne. Ja tästä syystä kovasti toivoisimme palautetta sieltä sitten teiltä. Näin. Tässä vielä muistutuksena, että meillä on tällainen infograafi nyt tästä koko lasten ja nuorten rokotusohjelmasta, mitä sitten voi myöskin laittaa esille, jos haluaa. Mutta se oli minulta kaikki.